Ja tervetuloa linjoille. Virtuaaliviikonloppu jatkuu nyt Kysy veneilystä ensimmäinen oma vene -teeman merkeissä. Ja mä oon Iina Airio SPV-viestinnästä nyt etänä pienen nuhanenän takia. Ja siellä meidän SPV:n toimiston studiossa meillä on Finnboatilta toimitusjohtaja Jarkko Pajusalo ja Turun Bursaseuran toiminnanjohtaja Katja Rytkönen. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Hyvää iltaa. Kerron nyt tässä alkuun vähän tästä formaatista, eli me toivotaan kovasti yleisöltä kysymyksiä tänne lähetykseen. Meillä on nyt kaksi mainiota asiantuntijaa paikalla ja nyt on täydellinen mahdollisuus kysyä niitä varsinkin ensimmäistä venettä ostavien askarruttavia asioita, mutta myöskin toki toista tai kolmatta venettä ostavien ja erityisesti myöskin seuraan liittymisen eduista ja seurojen palveluista, niin meillä on täällä paljon osaamista tänään paikalla. Eli kannattaa kirjoittaa sinne YouTuben chattiin kysymyksiä ja me nostetaan niitä täällä sitten osioiden aikana esiin. Nyt mennään kuitenkin itse asiaan, eli ensimmäiseen omaan veneeseen, niin kertokaa Jarkko ja Katja, te vaikka Katja ensin, että minkälainen on sun oma veneilytausta ja minkälaisilla veneillä sinä veneilet? No, mulla on oikeastaan veneilyharrastus alkanut tosi pienenä, koska mä oon ollut aktiivinen meripartiolainen, mikä on aivan loistava harrastus sellaiselle, joka tykkää vesillä liikkua, siinä oppii paljon. Ja sitten kun olin vähän vanhempi, niin tapasin mun nykyisin mieheni ja hän onneksi purjehti. Ja mulla oli vähän tavoitteenakin, että löytyisi semmoinen kumppani, joka purjehti ja rakastaa merta yhtä paljon kuin minä, niin heillä oli perheellä H-vene ja sen kanssa sitten purjehdittiin ihan huvikseen ja myös sitten aktiivisesti kilpailtiin. Ja jossain vaiheessa meillä oli myös puoltonnari ja nyt on jälleen taas sitten lähisuvussa H-vene, jolla me liikutaan vesillä. Kuulostaa hauskalta. Näitä Jarkko, miten sun veneilyura alkoi? No, veneily tai purjehduskärpäinen iski kyllä ihan oikeastaan teininä, mutta silloin se oli kavereiden veneellä vähän kastina ja muuta, mutta sitten oli pitkä tauko. Mä oikeastaan omaa venettä, kipparun purjevenettä, 5 vuotta nyt. Et siinä oli pitkä prosessi sitten sitä ennen kyllä tuossa niin kuin se vielä veneen hankkimisessa. Ja mä veikkaan, että mulla varmaan 5 vuotta meni, kun mä sitä sen kanssa pähkäilin, mutta siitä eteenpäin nyt on menty sitten tuommoisella, no se on 36-jalkainen, ihan perhepursi, oikein hyvä peli. No sä ehdit varmaan sen 5 vuoden harkinta-ajan aikana tutustua aika moneen eri veneeseen ja malliin. Mitkä sulla itsellä vaikutti siihen, että minkä päädyit ostamaan? No joo, tuli tutkailtua aika monta ja minusta yksi hyvä tapa oli käydä erinäköisillä kursseilla. Viikonloppuja vastaavia iltapurjehduksia tämmöisiä, niissä saa kyllä hyvin tuntumaan erinäköisiin veneisiin. Ja kyllä se sitten alkoi pikkuhiljaa niin kuin muodostua. Se, oikeastaan ihan tyytyväinen, ettei tullut tehtyä liian nopeastikaan sitä päätöstä sitten, että vähän alkoi hahmottua se, että mitä oikein oli hakemassa. Että ei ihan ensimmäisenä Atlantin ylitykseen tarvittavaa venettä, että vaan semmoinen, millä pääsee ihan tuolla satamissakin sitten toimimaan ja riittävät tilat, oikeastaan se oli riittävän hyvät purjehdusominaisuudet, ei mikään kisavene, mutta hyvä suhteellisen uusi, käytettynä ostin kyllä, mutta suhteellisen uusi ja hyvä kuntoinen, kyllä turvallisuus ja hyvässä kunnossa oleva tekniikka oli mulle tärkeää. No, oliko sulla koko ajan tuon tyyppinen vene mielessä vai kävitkö siinä laidasta laitaan vaihtoehtoja läpi? No, kyllä se tavallaan niin kuin harkoitui aika nopeasti sitten ne vaihtoehdot siitä alkoi niin kuin tarkentumaan, että tämän tyyppinen. Että kyllä siinä kannattaa niin kuin lähteä siitä, että mikä se oma harrastus on, minkä näköisellä porukalla ja missä päin ajattelee niin kuin veneillä, olisi sitten moottoriveneestä kyse tai purjeveneestä. Siitä se oikeastaan niin kuin sitten helpostikin tarkentuu se, että minkä näköinen se olisi hyvä olla. Tuossa monta ohjekirjasta ja esitystä tehnyt tästä aiheesta ja kyllä nyt aika lailla olen yrittänyt elääkin sitten samalla tavalla kuin opettaa. Että kyllä tosi kannattaa käyttää asiantuntija-apuna, olin sitten laiturilla olevia asiantuntijoita tai ihan ammattilaisia. Että oli kyllä oikeastaan niin kuin molempia matkassa mukana.
No tuossa edellisessä osiossa niin aikuisena purjehduksen aloittanut Satu kommentoi just sitä, että kuinka helppoa oli päästä harrastukseen kiinni, että semmoiset ennakkoluulet, että veneilijät olisi sulkeutunutta yhteisöä, niin ei pidäkään paikkaansa, vaan kaikki juttelee iloisesti purjehduskokemuksistaan rannassa. Niin miten Katja, koetko, että tämä veneen ostohomma on samanlaista, että laitureilla riittää juttua myös aloittelijoille ja tukea ja vinkkejä ostoon? Joo, kyllä tosi paljon ja mielellään niin kun keskustellaan ja kerrotaan kokemuksia. Ja mun mielestä on aika hyvä esimerkiksi seurassa huomaa, että vaikka kyseisellä henkilöllä olisi joku tietynlainen vene itsellä, niin kyllä ihan mieluusti myös vähän niin kuin laajemmaltakin kannalta keskustellaan niistä plussista ja miinuksista. Et se on onneksi niin, että vaikka jokaisella varmasti se on se tietty helmi, mitä ajattelee, että on maailman paras vene, mutta silti voidaan niin kuin antaa vinkkejä myös niin kuin muista merkeistä ja muun tyyppisistä veneistä. Kyllä. No Jarkko, mennään tarkemmin just siihen, että minkälaiset kriteerit yleensä vaikuttaa siihen ensimmäisen veneen ostoon, niin miten Finnboatin eli työsi puolesta nyt, jos otat sen hatun päähän, etkä omaa veneilijähattua, minkälaiset on tyypillisimpiä ensimmäisiä purjeveneitä, ensimmäisiä moottoriveneitä, joita yleensä ostetaan? No useimmathan ostaa ensimmäisen veneen käytettynä. Se on aika tyypillistä, että harva lähtee ostamaan ihan suoraan kaupasta sitä ensimmäistä venettä. Ja kyllä semmoinen tietty nyrkkisääntö on, että yleensä aloitetaan vähän pienemmästä venestä ja opetellaan hallitsemaan sitä ja sitten siirrytään isompiin. Mä sanoisin, että ehkä moottoriveneistä on tärkeämpi kuin purjeveneessä. Sanotaan, että semmoisella 30-40 jalkaisella moottoriveneellä saa taitamaton jo damagea aikaiseksi, mutta purjeveneellä nyt on sen verran loivat liikkeet, että ei siinä nyt kovin kuumasta jälkeä saa aikaiseksi siellä, vaikka vähän sattuisi tötöilemäänkin. Varmasti kannattaa miettiä sitä käyttötarkoitusta, että kuinka paljon on porukkaa ja perheen mielipiteet ja minkä näköistä kajuutta vaihtoehtoja ja muita. Ja sitten kyllä mä ehdottomasti niin kuin painotan turvallisuutta, että turvallisuus edellä pitäisi mennä, eli miettii sen vesistöalueen, olisi sitten merellä tai järvellä tai missä tahansa, että ja siitä lähtee liikkeelle, että mikä on niin kuin turvallinen vene sille vesistöalueelle. Ja sitten, niin, harvalla on rajaton budjetti, kaikkihan on kompromisseja tavalla tai toisella, kyllä niitä haaveita saa olla, että mutta se todellisuus on kuitenkin sit jotain, mikä menee budjetin rajoihin. Se kannattaa niinku muistaa, että kyllä yleensä jonkinnäköisiä kompromisseja kuitenkin on. Mut yksi tärkeämpi on se, että on joku asiantuntija, joka tuntee sen tyyppiset veneet. Ja on silmää sitten katsoa ja tutkia sitä, joko niinku, tosiaan niinku mainitsin, joko kaveri tai joku muu, joka tuntee, tai sitten käyttää ammattilaista. On venetarkastajia, on kuntokartoittajia, tämän tyyppisiä henkilöitä, jotka tekee sitä ihan työkseen. Ja ne osaa kyllä sanoa sitten, että mitä siellä on viritelmiä. Sanoisin, että kannattaa kyllä varoa niitä, tee se itse viritelmiä. Ja saattaa olla aidostikin vaarallisia. Et siellä on paljon asiantuntevia ja asensa osaavia veneilijöitä, jotka tekee paljon korjauksia ja parannuksia veneisiinsä, mutta se kirjo on vaan niin suuri, että siellä sitten on ihan varmasti kaiken näköistä muutakin, niin kyllä se turvallisuus edellä kannattaisi mennä. No kun mä olin pieni, mä muistan, kun me käytiin venemessuilla, mun perheellä ei ollut omaa venettä, mutta kummisedellä oli ja oli itse tai on vieläkin Turun purssiseuran jäsen, niin käytiin venemessuilla ja se oli niin mahtavaa mennä niihin se uuden veneen tuoksu ja sellainen ne kaikki jännät mainoskynät ja päästä katselemaan, ihailemaan niitä veneitä sinne messuille. Nyt harmillisesti koronan takia venemessuja ei viime vuonna eikä tänä vuonna ole voitu järjestää, mutta kuinka merkittävä paikka messut ja esimerkiksi uiva on uuden veneen ostajille? No, messut on kyllä veneilijälle varmaan semmoinen ehkä paras paikka kerralla nähdä mahdollisimman laaja kattaus erinäköisiä vaihtoehtoja. Messut on tietysti paljon muutakin, ne on mukava happeningkin, missä kohtaa tuttuja ja
ja muutenkin pystyy siellä tekemään muitakin hankintoja kuin pelkästään veneitä, mutta kyllä ne on ihan ehdottoman hyviä paikkoja tehdä vertailuja ja käydä tutustumassa veneisiin. Tietysti talvimessu Suomessa helmikuussa Helsingissä, niin silloin ei pääse muuta kuin vähän kylmiltään istumaan veneessä ja kokeilemaan, mutta uivissa näyttelyssä sitten kesällä on aina se etu, että siellä sitten pääsee myöskin, useimmiten pääsee myös kokeilemaan niitä. Ja kyllä semmoinen koeajo, koepudotus on hyvä periaate. Aika harva kuitenkin sen tekee, että suuri osa veneistä ostetaan talvella ihan toimituksellisistakin syistä. Otetaan näin, että on vähän vaikea, jos lähdetään uutta venettä ostamaan, niin on vähän vaikea niitä ehkä saada enää siinä vaiheessa, kun aurinko paistaa ja meri kimmeltää, niin se voi olla vähän myöhäistä, jos kuvittelee silloin vielä pääsemänsä vaikka juhannukseksi vesille. Just näin. No, venekauppa on käynyt tosi kuumana viime vuodet ja tietysti myös tämä, että kotimaan matkailu on kaiken kaikkiaan lisääntynyt ja ihmiset on ehkä pysyvästikin löytäneet enemmän kotimaisia kohteita, saaristoa ja vesistöjä, niin miten se näkyy, Katja, teillä toi veneilyn vireys teidän seuralla? No, kyllä se näkyy sillä lailla, että ensinnäkin veneet on ollut paljon aktiivisemmassa käytössä. Ja jos ajattelee esimerkiksi silloin 2020, kun kaikki muu oli oikeastaan kiellettyä, niin meillä oli rannassa aikamoinen kuhina jo heti, kun vähänkin säät sen salli, niin veneitä kunnostettiin ja myös oltiin selkeästi niin kuin pidempään vesillä, mitä normaalisti, ja tehtiin etätöitä ja hyödynnettiin se rakas harrastus kyllä ihan 110%. Ja sitten on myös tullut totta kai uusia harrastajia, että esimerkiksi Turun Puursiseura järjestää purjehtijakursseja aikuisille aloittelijoille, niin ne on yleensä esimerkiksi nyt meidän keväänkurssi, joka alkaa toukokuussa, niin se on jo tällä hetkellä täynnä ja sinne on ihmisiä jonossa, että huomaa, että halutaan oppia ja veneilyharrastuksena kiinnostaa. Ja tiedän, että me ei olla ainoa seura, jossa niin kuin näin paljon kiinnostusta on, että se selvästi ihmisiä houkuttelee. Ja toki näkyy myös sillä lailla, että on tullut uusia jäseniä ja ihan sellaisia, jotka on joko niin kuin palannut harrastuksen pariin tai sitten ovat muuten sitten kokeneet, että purjehdus ja vesillä liikkuminen tai veneily, moottorivenellä on se juttu, mitä halutaan tehdä, niin ihan selvästi harrastus on kasvussa. No, miten Jarkko, miten toi harrastuksen tai veneilyn vireys on näkynyt venekaupassa? No, viimeiset 2 vuotta on ollut kyllä aikamoista hullumyllyä. Tämä on ollut poikkeuksellisen kovaa tämä myynti ja kysyntä. Siihen on sitten vielä yhdistynyt tässä tämmöinen yleiset logistiset saatavuusongelmat elektroniikassa ja muualla, mitkä vaikuttaa sitten niihin veneiden varusteluun ja rakentamiseen, niin se on ehkä vähän haitannut tässä, mutta kauppahan on noussut todella rajusti. Suomessa nyt yleisesti on niin kuin pienet perämoottoriveneet on se oikeastaan se leijonaosa. Sanoo, että semmoinen 98% Suomessa myytävistä uusista veneistä ne on tuommoista noin alta 9 metrin kokoluokkaa moottoriveneistä. Ja kyllä niin kuin vaikea on tällä hetkellä saada kesäksi veneitä. Myyntiputket on todella pitkiä ja tässä vaiheessa normaalisti sanoisin, että nyt on hyvä aika käydä siellä messulla katsomassa veneitä, niin saa vielä kesäksi, mutta nyt eletään niin poikkeuksellisia aikoja, että ei välttämättä ihan semmoista venettä, edes pientäkään venettä ei välttämättä saa nyt kesäksi ehkä ihan niillä spekseillä kuin mitä haluaa. Normaalistihan niin kuin isommista veneistä tehdään kauppoja ennemmin syksyllä, kun toimitusajat on pitkiä, mutta nyt puhutaan jo vuosien toimitusajoista isommissa veneissä. Että kyllä se tietysti on vähän hankala sitten, kun se on sitä harrastusta aloittamassa. Että jos ei nyt sitä olekaan venettä sitten vapuksi tai juhannukseksi alle. Mutta tietysti käytettyjä veneitä kaupataan sitten moninkertaiset määrät. Et Suomessa venerekisterissä omistajavaihdoksia vuosittain on semmoinen 28 000
Että se on niin kuin todellakin moninkertainen määrä kuin mitä Suomessa uusia veneitä rekisteröidään. Et kyllähän niitä sieltä vielä löytyy, mutta niidenkin kauppa on käynyt todella paljon kovempaa tahtia kuin ennen korona-aikaa. Voisi sanoa, että 30% enemmän vaihtaa veneet omistajia tässä tämän viime vuoden ja sitä edellisen vuoden aikana verrattuna koronaan edeltävään aikaan. No miten, jos mietitään nyt sitten, tosiaan messuja ei nyt ole, mutta jos nyt mielisi kesäksi vesille, niin miten voi toimia? Katja mainitsi jo noin teidän purjehduskurssit, siellä ei tarvitse omaa venettä varmasti olla. Sitten on erilaisia vuokrauspalveluita. Miten Katja, teillä ymmärtääkseni on Turun purjehduskurssiseuralla myöskin mahdollisuus veneen vuokraukseen? No ei varsinaisesti veneen vuokraukseen, mutta meillä on 4 tämmöistä 606 venettä, eli 6 metriä, 6 senttiä pitkiä köliveneitä, mitä meidän niin kuin jäsenet saa veloituksetta käyttää. Ja sitten meillä alkaa myös sitten, kun vesille taas pääsee, niin niillä samaisilla veneillä, niin meillä on treenit kerran viikossa, että niillä pääsee kyllä vesille. Et niillä ei pääse silleen perheen kanssa pitkille niin kuin viikonloppuretkille, mutta kuitenkin purjehtimaan. Mutta nyt on onneksi tullut aika paljon tällaisia niin kuin uusia vuokrapalveluja ja vertaisvuokrauspalveluja, että monet sellaiset, jotka eivät itse pääse vesille, niin ovat laittaneet oman venensä vuokralle, niin niitä kannattaa myös katsoa. Ja mun mielestä se on myös hyvä tapa sille, että jos miettii vaikka oman veneen ostamista, niin siellä voi vaikka katsoa, että olisiko siellä vuokralle otettavissa sellainen vene, mitä on itse miettinyt, niin siinä saa aika hyvän tuntumaan sit samalla, kun pääsee sinne sit kokeilemaan ihan niin kuin käytännössä. Että kyllä nyt vaihtoehtoja löytyy, että ei kannata, vaikka Jarkko tuossa sanoi, että ei ole veneitä ja oikeastaan mitä on kuullut käytettyjen veneidenkin myyjiltä, niin heilläkin on välillä ei-ota, niin kyllä kuitenkin niitä mahdollisuuksia on, että pääsee joko moottoriveneellä tai purjeveneellä niin sitten kokeilemaan vesillä liikkumista. Joo, ja mä voinkin tässä omakohtaisesta kokemuksesta kertoa, että meillä oli viime kesänä perheellä tuommoinen kausivene, moottorivene, ja oli tosi kätevää, kun eri kaupungeissa päästiin sitten vesille, ja Helsingissä asutaan, mutta Helsinki-Espoo-alueen lisäksi me käytiin muun muassa Hangossa ja Lappeenrannassa ja Turun saaristossa, niin se on aika kiva tapa myöskin kokeilla, vaikka olisikin esimerkiksi oma purjevene, niin sitten ottaa tuommoinen kausivene, moottorivene, niin pääsee eri kaupungeissa vesille ja näkemään. Mekin nähtiin Lappeenrannassa omat mökkimaastot vesiltä käsi ihan eri silmin. Ja toissa vuonna itse asiassa vuokrattiin paikalliselta seuralta H-vene, ja sekin oli aika hauska juttu, että viime kesänä kyllä myöskin purjevene sitten toi skipperin kautta, mutta näin ainakin meidän perheelle ollut, kun ei ole vielä ollut semmoista hahmottunut selkeää omaa suosikkia, että minkälainen haluttaisiin ostaa tai halutaanko ostaa, kun on mökkiä ja muuta, niin toi vuokrauspalvelut on ollut kyllä ihan kätevä tapa. Ja myöskin ehkä vähän sillai huoltovapaa tai helppo tapakin siinä, että ne nostot ja laskut ja huollot jää. Että monelle aloittelijalle semmoinenkin voi olla sitten vähän jännä asia, kun siinä tulee veden mukana kaikki nämä huoltovelvollisuudet. Niistä voitaisiin puhua nyt tästä vähän enemmän, eli minkälaisia toimenpiteitä kannattaa sitten, kun se ensimmäinen vene on ostettu, niin tehdä. Jos Jarkko kertoo vaikka ensin sitä byrokratiapuolta tai mitä kaikkea se vaatii, ja sitten Katjalta mielellään kuulen, että miksi kannattaa liittyä seuraan ja mitä aloittelija saa sitä kautta. Paperit kannattaa nyt olla kunnossa ja varmistaa myöskin, kun jos sitä käytettyä venettä ostaa, että ne oikeasti ne paperit on kunnossa ja löytyy alkuperäisestä kauppakirjoista lähtien. Se on tärkeä osa. Ja saman tien rekisteröimään ja vakuutukset ehdottomasti ihan ensimmäisestä päivästä lähtien pitää olla. Se on ihan selvä. Nostot ja laskuthan jännittää sitten joka tapauksessa. Se on ihan selvä, että ei niitä niin kuin joka päivä tee. Se on kuitenkin aika harvinaista herkkua. Taas on lasku edessä ja siitä on kuitenkin vuosi aikaa siitä edellisestä, niin se on aina yhtä kuumottava tilanne. Ei, mutta ne on kuitenkin ihan hauskoja tapahtumia. Joskus se vähän sattuu ja tapahtuukin, mutta kun ne tehdään hyvin ja käytetään siinä asiaan osaavia
osaavia henkilöitä apuna, niin kyllä se ihan hyvin menee. Hyvä. No Katja, on aloitteleva veneliä, on vene, mitä sitten tehdään? No sitten kannattaa tietenkin liittyä seuraan. Tämä oli varmaan tämä johdatus tässä. Kyllä. Meillähän on Suomessa yli 300 veneseuraa. Et siinä mielessä, jos on aloitteleva veneilijä, niin hänellä on aivan loistava mahdollisuus, koska hän pystyy sitten miettimään, että missä paikkakunnalla onkaan, niin melkein jokaisella paikkakunnalla löytyy yleensä tosi hyvä veneseura. Kannattaa selvittää, että mitä siellä on tarjota ja minkälainen paikka se on, niin ehdottomasti kannattaa sitä miettiä. Ja sitten jos ajattelee vaikka sitä, että on se vene ja ei oikein tiedä, että mitä kaikkea siihen liittyy, niin seuratua mukanaan semmoisen vahvan yhteisöllisyyden ja myöskin siellä on paljon ihmisiä, jotka ihan mielellään kertoo ja antaa vinkkejä, eikä suinkaan niin, että pitäisi pelätä, että mä oon nyt vasta aloitteleva veneilijä ja siellä on sellaisia, jotka on veneillyt 40 vuotta, että en mä kehtaa niitä mitään kysyä. Kyllä ihmiset neuvoo tosi mielellään, koska he on ilahtuneita, että tulee ihmisiä harrastuksen pariin. Ja sitten myös monissa seurassa, esimerkiksi meillä, niin meillä on aivan huikea satamamestari, joka on tehnyt pitkään nostoja ja laskuja. Ja se on mainio huomata, kun sit näitä uusia jäseniä, jotka tulee, niin totta kai jännittää ihan hirveästi se, että kun se oma vene keikkuu siellä liinoissa ja mastokin pitäisi pois ottaa, mutta sitten kun siinä on vieressä semmoinen henkilö, joka oikeasti tietää, mitä tekee, niin ei, mun mielestä sitä ei kannata niin kuin stressata, mutta sitten kun etsiytyy tosiaan tämmöisten palvelujen piiriin, niin ei siinä harmannutkaan niin helposti sitten, kun sieltä tulee niitä vinkkejä ja myös laiturikavereilta ehkä helpomminkin kuin jossain vaikka tuommoisissa ei-seurasatamissa, niin voi aika matalalla kynnyksellä niin kysellä myös asioita toisilta. Ja voi hyvin olla, että samassa satamassa on sellaisia veneitä, jotka on samanlaisia kuin itsellä, niin siinä voi tehdä tämmöistä niin kuin vertaistukea suuntaan ja toiseen. Kyllä. No huoltoihin saa hyviä vinkkejä myös sunnuntaina meidän keväthuolto-osiosta, että jos nyt on jo veneen ostanut ja ensi kertaa olisi keväthuolto edessä, niin ja toki suosittelen sitä osuutta muutenkin, koska siellä on myös ympäristöystävällisiä vinkkejä ja kaikille tärkeitä pohjamaaliasioita. No miten Katja, koulutus? Ja Jarkko mainitsi myös veneilyturvallisuuden ja turvallisen veneilyn, niin miten kannattaa kouluttautua, että sitten se veneily vesilläolo on turvallista? No mun mielestä kannattaa olla tosi aktiivinen ja etsiä, että seurat järjestää paljon erilaisia koulutuksia, mikä myös niin kuin SPVn kautta tulee, että nytkin ollaan tehty digiloikka tässä koronan aikana, on paljon webinaareja, niitä kannattaa etsiä ja sitten myöskin totta kai katsoa, että mitä seuroilla on koulutusta tarjottavana, että monilla seuroilla on tälleen talvisaikaa niin paljonkin erilaisia juttuja, että on dieselkurssia ja tutkakurssia ja sitten on ihan näitä koulutusjärjestelmän mukaisia purjehtijakursseja ja päällikkökursseja, myös sitten veneilykoulutuksia, että kannattaa tutkia sitä tarjontaa ja myös vaikka katsoa, että mitä sillä oman alueen paikkakunnan veneseuralla on tarjottavaa. Ja mun mielestä koskaan ei ole niin kuin valmiiksi oppinut, niin kuin ei missään asiassa. Että pitäis niin kuin kaikki asiat kehittyy, niin pitäisi myöskin, vaikka on pitkään vesillä liikkunut, niin myös olla silleen uteliaan kiinnostunut ja katsoa, että mitä uutta koulutuksen saralla tulee. Hyvä. No mites Jarkko, veneilyturvallisuus ja ensimmäinen oma vene, mitä ajatuksia sulla aiheesta herää? No monesti kuulee sanottavan, että aloittelijat on ehkä siellä riski siellä vesillä, mutta kyllä mitä on itse jutellut meidän jäsenkunnan vaikka korjaamo toimintaa harjoittavien yritysten kanssa, niin ei se kyllä pidä paikkaansa. Että ihmiset on hyvin vastuullisia, kun ne aloittaa ja ottaa selvää asioista ja aloittaa varovasti ja tutustuu siihen harrastukseen. Se on aika poikkeuksia, että lähdetään niin kuin ihan täysillä sitten revittelemään jollain veneellä. Että ehkä tässä nyt viime aikana on korostunut noin vesijettien
tilanteet, ehkä ne enemmän aiheuttaa itsellensä tilanteita, mutta se toiminta muistuttaa hieman tämmöistä tieliikenteessä juuri ajokortin saanutta 18-vuotiaasta, että siinä ei ehkä pidä vetää liikaa tota johtopäätöksiä, mutta se on yksi tapa päästä vesille ja se on hyvin suosittu tapa, että ne on niinku käytännössä 10 vuotta sitten myytiin ehkä joitakin satoja vesijättejä, vesiskoottereita vuosittain Suomessa ja nyt niitä myydään semmoinen viime vuonna muistaakseni reilusti yli 1200 jo. Ne on yhtä lailla siellä vesillä liikenteessä kuin muutkin, mutta kyllä voin sanoa, että suurin osa on kyllä erittäin hyvin toimii ja vastuullisesti ja varovasti ja miettii, ottaa selvää, kouluttautuu, ottaa huomioon myös muut siellä vesillä. Ja kyllä oikeastaan niin kuin noissa koulutuksissa niin on yksi hyvä puoli on myöskin se asennekoulutus, asennekasvatus tulee tavallaan siinä samassa. Et siellä opetetaan myöskin hyviä merimiestaitoja, se on mun mielestä erittäin tärkeä asia. Ja kyllä se tuolla näkyy satamissa ja muualla vierassatamissa yleisenä toisten huomioon ottamisena ja kohteliaisuutena myöskin rantautuessa. Sitä on käyttäytymismallia on mukava myöskin levittää, että mitä enemmän siellä itse ottaa tota laiturituulijoita vastaan ja jälppiin, niin sitä enemmän kyllä sitä apua myöskin sitten saa. Kyllä. Otetaan muutama kysymys, yleisöltä tullut kysymys tähän kohtaan, niin ehkä tämä on enemmän Jarkolle, kumpi, pilottivene vai day cruiser? Nämä on aikamoisia makukysymyksiä. Siis day cruiserit on hyvin yleisiä tänä päivänä, selkeästi yleisempiä näistä kahdesta vaihtoehdosta. Ja varmaan se johtuu siitä, että aika hyvin löytyy sitten siellä jo sieltä niin kuin 6 metrin kokoluokasta lähtien. Ja ne on kuitenkin, niin pääsee suhteellisen nopeasti paikasta toiseen ja sitten on kuitenkin vielä vähän yöpymismahdollisuuksia. Ei nyt ehkä 4 viikon kesälomareissulle, mutta nämä on nyt makukysymyksiä. En ota oikeastaan siihen kantaa kumpi. Edelleen niin kannattaa katsoa se oma käyttötarkoitus ja mitä sieltä oikeastaan sitten hakee. Että onko se niin kuin ilmoiset niin yöpymistilat sitten kannattaa siellä olla ja penterit ja muut. Oliko Katjalla tähän mielipidettä vai mennäänkö seuraavaan kysymykseen? Voidaan mennä seuraavaan. Katja voisi ehkä tähän sanoa ensimmäisenä, eli entä millaista purjevenettä suosittelisitte aloittelijalle? Sä nyt liputat H-veneen puolesta, mutta onko se hyvä aloittelijalle vai mitä teidän seuroissa esimerkiksi näkyy eniten aloittelijoille? Mä liputan aina H-veneen puolesta. Mä en pääse siitä mihinkään, koska mun mielestä se on aivan huippuvene ja sillä pärjää kelissä kuin kelissä ja sillä pystyy myöskin tekemään matkapurjehduksia ja sitä ei tarvitse reivata eikä tarvitse miettiä ja oikeastaan ilahduttavaa on se, että jos ajattelee ensimmäistä venettä, niin sen saa myöskin verrattain edullisesti, mikä näkyy esimerkiksi meidän seurassa tällä hetkellä, että paljon niin kuin nuoret ja nuoret aikuiset aloittaa sillä ja veneilee sitten H-venellä pari kesää ja sitten sen jälkeen siirtyy vaikka johonkin vähän yli 30-jalkaiseen veneeseen. Mutta mun mielestä tähän on oikeastaan niin kuin ihan sama vastaus, mitä Jaakkokin on tuossa sanonut, että ei sen tarvitse olla H-vene, että voi ihan hyvin aloittaa niin kuin isommastakin, mutta kannattaa miettiä se, että missä veneilee ja minkälainen perhe on ja millä kokoonpanolla liikutaan, niin se on mun mielestä tosi tärkeää miettiä, että se on oikeastaan se kaikkein oleellisin. Joo, ja just se, että kuinka pitkälle purjehduslomalle esimerkiksi haluaa lähteä tai moottorivenelle, että onko vessa ja keittiö, minkälaiset on ne tarpeet sen suhteen. Kyllä. Perheillä vaikuttaa erityisesti. Kyllä, ja vaikka venenosto on aina iso juttu ja pitkä harkinta, niin ei välttämättä, vaikka nyt saatavuusongelmia onkin, niin ei se välttämättä tarvitse olla se loppuelämän vene.
vaan voi niin kuin rohkeasti myös miettiä sitä, että mä aloitan tällä ja sitten hetken päästä siirryn seuraavaan. Niin sekin ehkä kannustaa siihen ensimmäisen veneen hankintaan ja sitten se avaa aivan ihmeellisen maailman, koska sitten voi miettiä uusia vaihtoehtoja. Just näin. No Jarkko sanoi, että hän on pysynyt nyt siinä yhdessä ja samassa veneessä vielä, mutta kun sä näet työn puolesta aika paljon kaikkia makeita veneitä, niin poltteleeko vaihtaa vai mennäänkö vielä tämä kesä vanhalla tutulla rakkaalla veneellä? No pakkahan se tunnustaa, että ainahan se polttelee, mutta olen pitänyt jäipähän tuossa toistaiseksi. Että kyllä toi on hyvinkin riittävä vene omiin tarpeisiin. Ei mitään, mutta kyllä mä Katjan kanssa samaa mieltä tästä H-veneestä, että niitä on todella paljon, ne on erittäin turvallisia, purjehtii hyvin, että just sanotaan niin kuin nuorisolle ihan ehkä parhaita vaihtoehtoja. Oma nuoriso siirtyy juuri myös H-veneestä. Oi, miten se siellä Turussa itse asiassa. No niin. Erittäin hyvä. Olen kyllä tyytyväinen. Niin siirtyi vähän tuosta avopurjeveneestä vähän turvallisempaan versioon. Joo, kyllä mäkin peukkuuni pistän pystyyn H-veneen puolesta, että kyllähän sillä on hausko purjehtia ja pääsee ihan vauhdikkaasti eteenpäin. Mutta joo, hyvä. Nyt voitaisiin jatkaa vielä siitä seuraan liittymisestä. Mitä kaikkia jäsenetuja tulee seuraan liittymisen mukana, Katja? No aika paljonkin oikeastaan. Aika monella seuralla on omia saaritukikohtia, mitä monikaan ei välttämättä tule heti ensin ajatelleeksi, koska se tulee monesti, kun liitytään seuraan, niin ensin ajatellaan, että mulla on se vene ja sitten mun pitää saada sille laituripaikka ja telakointipaikka, että se tulee niinku ihan tarpeen myötä. Mutta siinä tietyllä tavalla tulee sitten kuorutuksena kakun päälle on just nämä seuran omat saaret, joissa on niinku takuu varma, että aina mahtuu, että jos vaikka saaristo on muuten ruuhkainen, niin niihin pääsee. Ja esimerkiksi Järvi-Suomen alueella tosi laajasti, niin siellä seurojen tukikohdat on avoimia kaikille muidenkin seurojen jäsenille. Et siellä on todella laaja kirjo sitten tämmöisiä saaria, mihin voi mennä. Ja yksi, mikä pitää ilman muuta nostaa esille, että sit kun liittyy seuraan ja jos on SPV:n jäsenseura, niin on myöskin vakuutettu. Eli sieltä tulee tämmöinen IFIN ryhmätapaturmavakuutus, että jos veneilässä, kun ikävä kyllä aina välillä sattuu jotakin, niin sieltä saa sitten jäsenetuna tämän vakuutuksen, mikä mun mielestä on tosi hyvä. Ja mikäli ja toivon mukaan kun sen veneen katsastaa, niin katsastusjärjestelmä on mun mielestä aivan loistava, että siinä seurojen katsastajat on ammattilaisia miehiä ja naisia, joilta voi kysyä kaikesta, mikä askarruttaa sen oma veneen niin kuin rakenteesta tai kunnosta tai teknisistä ratkaisusta. Moni ehkä saattaa jopa niin kuin miettiä seuran liittymistä niin päin, että mä en halua liittyä, koska sen veneen joutuu sitten katsastamaan. Niin mun mielestä sitä ei kannata pelätä sillä lailla, niin kuin mulla oli aikoinaan, kun mulla oli vanha auto, niin piti aina hiukan jännittää, että kun se vei katsastettavaksi, sitä ei voinut sateella viedä, koska sen pyyhkiät ei toiminut sateella, kun vaan kuivalla säällä. Venekatsastus ei ole sellainen, eikä tarvitse, kun on myös kuullut sitä, että hiukan hävettää, että mun vene on tällainen ja tällainen, niin se on katsastus on palvelu ja siitä saa paljon niin kuin vinkkejä. Ja sitten myös siitä saa ihan niin kuin rahanarvoisen edun, koska vakuutusyhtiöt useimmat niin antaa myös alennuksen sit vakuutuksista, mikäli vene on katsastettu. Ja toki sitten eri seuroilla niin on muita monenlaisia tämmöisiä jäsenetuja, mitkä sitten tulee, kun seuraan liittyy. Kyllä, ja myös SPV:llä on paljon jäsenetuja, muun muassa Meripelastusseuran Trossista saa SPV:n jäsenenä alennusta, ja nämä kaikki löytyy spv.fi/jäsenedut, niin sieltä kannattaa käydä katsomassa myös, miksi kannattaa kuulua seuraan. Sitten tuosta katsastuksesta vielä sen verran, että sekin on varmasti sellainen asia, joka vähän jänskättää silloin, kun se sanoitkin jo, että ei ole auton katsastuksen verrattavissa oleva, mutta mikä olisi semmoinen niin kuin vuosikello sitten ensimmäisen veneen omistajalle tämän kevään suhteen? Katsastukset on tulossa ja vesille laskut ja näin, niin mitä Jarkko, mitä asioita veneen omistajan tulisi tässä kevään aikana tehdä? Jos nyt on vaikka joku talvella käynyt investoimassa veneeseen.
No, tietysti kun liittyy siihen seuraan, joka on SPV-jäsen, niin ensimmäisenä tulee vastaan runkokatsastus, mikä on ihan erinomainen asia, että joku tulee ja katsoo sen sun veneen siellä, silloin, kun se on vielä siellä kuivalla maalla. Se on erinomainen asia. Mä kyllä pidän tuosta katsastusjärjestelmästä erittäin paljon. Sitten täytyy muistaa, että katsastaja on ihan aidosti ystävä. Ne tekee tosi tärkeää työtä. Niillä on ihan mieletön näköalapaikka erinäköisiin veneisiin. Ne kiertää tosiaan niin kuin satoja veneitä. Mutta kyllähän tässä tietysti kevät-aurinko, kun rupeaa paistamaan, niin rupeaa tulla aikamoinen kiire sitten tehdä hankintoja ja muuta. Että tästä niin kuin vene kuin vene, niin kyllä se nyt yleensä jotain tarvitsee tuossa keväällä sitten, että se on joko merikelpoinen tai sitten pikkusen parempi kuin mitä se oli viime kesänä. Että ainakin tuppaa vähän olemaan sellaista vikaa, että aina jotain pientä parannusta pitää siihen saada. Mutta siinä kannattaa muistaa, että tämä on niin kuin äärimmäisen kausiluontoinen ala. Että jos nyt sitten vasta menee silloin huhti-toukokuussa sinne kolkuttelemaan jonnekin ja haluaa jotain huoltopalvelua tai muuta, niin siinä saa kyllä pettyä, että silloin on kaikilla kädet täynnä työtä vaan niin kuin vesille laskujen kanssa, että saadaan niitä veneitä vesille. Että kyllä se niin kuin paras tapa on hoitaa mahdollisimman monta asiaa jo syksyllä ja moottorihuollot ja muut hoitaa ne talvikuntoon totta kai silloin syksyllä ja mahdollisimman paljon silloin. Ja suunnitella ne etukäteen, tilata työt, jotta niitä voi tehdä sitten talvella. Riippuen tietysti, missä se vene on, että ihan kaikkea työtä ei voi tehdä taivasalla, että jos on tuolla pakkasessa, mutta kyllä se suunnittelu on tärkeä ja ehdottomasti kaikki turvallisuuteen liittyvät varusteet kannattaa käydä läpi ja huolehtia siitä, että ihan ensimmäinen sääntö, että se vesi pysyy sen veneen ulkopuolella. Että se on se kohtuullisen tärkeä asia muistaa, että käy kaikki asiat lävitse, mistä se saattaa se vesi tulla sinne sisälle. Ne on yleensä aika huolestuttavia asioita sitten, kun niitä sattuu ja tapahtuu. Kyllä. No Katja, sä tiedät omasta kokemuksesta, että minkälaista se on sitten. Jarkko mainitsi, että huoltoa jos yrittää saada, mutta samalla tavalla on varmasti veneen laskuissakin semmoista, että kun aurinko alkaa paistaa ja lumi on sulanut, niin yhtäkkiä rannassa on kuhinaa ja kaikki haluaa laskea veneensä samana päivänä, niin miten siihen voi varautua ennakkoon, ettei se olisi semmoista härdelliä? No se on oikeastaan niin kuin ehkä vaikea varautua, koska sitten kun nämä säät ohjaa meitä, niin sitten on yleensä väkisinkin niin, että sitten kun ne säät alkaa olla hyvät, niin sitten se vene halutaan vesille. Et meillä ja esimerkiksi muissa semmoisissa seuroissa, joissa on oma nosturi, niin pystyy itse valitsemaan sen ajankohdan, milloin se vene laittaa veteen, niin se hiukan sitä kuormaa totta kai jakaa niin kuin pidemmälle ajanjaksolle, mutta sitten monissa seuroissa on niin, että sinne hankitaan sitten tämmöinen nosturi ja on tietyt tämmöiset vesille laskupäivät, et toki se sitten määrittelee myös sen, että milloin se oma vene pitäisi olla laskukunnossa. Mutta moni kokenut veneilijä meidän seurassa, mitä on seurannut, että he tekevät mahdollisimman pitkälle kaiken valmiiksi syksyllä, jolloin sitten ei oikeastaan ole hirveästi enää niitä kevätkunnostustöitä silloin kevätpuolella, niin ei ole sitten riippuvainen siitä, että jos vaikka kevät on tosi tosi kylmä ja joutuu jotain juttuja sen takia siirtämään, niin ainakin itse olen huomannut, että he pääsevät helpommalla, mutta usein tuntuu, että sitten kun se veneilykausi on ohi, niin siellä kuljetaan vähän allapäin, kun joudutaan se vene nostamaan ylös ja yhtään ei jakseta enää miettiä mitään semmoisia juttuja, mitä veneelle pitäisi tehdä, koska masentaa se kauden loppuminen. Jos siinä jaksaa vielä hiukan tsempata, niin sitten se kevätkiire ei ole ehkä niin suuri. Ja myös sitten välttyy näitä ruuhkilta, mikä on ihan aito tilanne. Että jos siihen havahtuu tosiaan vasta huhti-toukokuussa, niin silloin on tosi kiireistä, koska alan yrittäjiä on kuitenkin verraten vähän ja kaikki haluaa sitten yhtä aikaa samoja palveluita. Jotain vikoja veneestä vasta keväällä ja niiden korjaaminen voi tulla yllätyksenä sitten ja se voi olla todella pitkä. Että se on kyllä ehdottomasti parempi tapa käydä kaikki läpi silloin syksyllä, vaikka silloin on ehkä vähän väsynyt ja täytyy myöntää, että se syksyinen pimeys ja räntäsadekka ei niin kuin millään tavalla helpota sitä hommaa. Onhan tiettyjä asioita mukava itse tehdä kyllä keväällä sitten, kun aurinko paistaa jo ja alkaa,
alkaa näyttää siltä, että kohta pääsee vesille, niin kyllähän se, niin kuin semmoista tiettyä odotusta siinä on. Mutta että jos siinä vaiheessa tulee niin kuin ylläreitä viime hetkellä, niin ne saattaa sitten kyllä viivästyttää sitten pahimmillaan niin kuin kuukausia sen vesille laskun kanssa. Joo, siinä joutuu käymään pientä karhunpainia itsensä kanssa, että tekeekö pimeässä ja ehkä vähän lämpimämmässä säässä sen huollon, vai sitten siellä kevään auringon jo paistaessa ja lumen sulaessa, mutta ehkä vähän näpit jäässä. Mutta siellä on varmaan se motivoi, se kimmeltävä vesi ja lähteneet jäät sitten deadlinein lähestyessä niin tekemään sen huollon. Mutta joo, nyt olisi vielä aikaa kirjoittaa 1-2 nopeita kysymystä, jos yleisöllä on, niin tuonne chattiin. Mites meillä nyt, onko meillä unohtunut joku tärkeä asia ensimmäisen veneen ostoon liittyen, nyt Jarkko tai Katja? Ehkä tässä on tullut tärkeimmät. Toivottavasti muistettiin tärkeimmät. Tyhjentävät vastaukset. Erittäin tyhjentävät vastaukset. Kyllä. Mitä tuossa alussa jo sanoin, että kyllä se semmoinen kompromissi joka tapauksessa on se veneen ostaminen, että sitä täydellistä venettä ei sieltä löydy, jos se ei ole ihan rajaton budjetti. Että se vaan täytyy hyväksyä ja sitten hakea niitä kompromisseja sieltä, että mikä on itselle hyväksyttävä sitten. Ja turvallisuus edellä sanoisin edelleen. Suurin osa vesiliikenteen erinäköisistä onnettomuuksiksi luokitteluista tapahtumista johtuu moottorin tai ohjauslaitteen viasta, huollon puutteesta, siitä, että veneet on vanhoja. Näihin kun kiinnittää huomion siinä ostaessa, että missä kunnossa nämä kriittiset laitteet on. Moottoriveneessä se on äärimmäisen kriittistä, että jos se moottori saa muun purjeveneessäkin. En usko, että munkaan vakuutusyhtiö tykkäisi, jos mä täräyttäisin sen mun omani pelkillä purjalla tuohon siihen laituripaikkaan, mikä mulla on. Että kyllä se voi olla, että se trossi sieltä tulisi kuitenkin noutaa sen silleen vähän mukavampaan paikkaan. Hyviä pointteja. Nyt vielä kysyisin teiltä tähän loppuun vinkit, että minne kannattaa suunnata aloittelevana veneilijänä, mitkä on niin kuin helppoja, tietysti riippuu missä asuu ja missä on se kotisatama, mutta minkälaiset olisi teidän suosikit ensimmäiseen aloittelevan veneilijän kesälomaan? Mä sanoisin, että kyllä niin kuin lähialueeltakin löytyy ihan varmasti niin paljon nähtävää ja koettavaa, oli se ihan missä tahansa se vene, että aina ei tarvii lähteä ajaa, jos vaikka vene on pääkaupunkiseudun, niin ei tarvii lähteä siinä kesä-heinäkuun vaihteessa ajaa jonossa sinne Saaristomerelle ja tulla jonossa sieltä takaisin. Siellä on aika paljon ruuhkaa silloin heinäkuussa, että löytyy hyviä paikkoja muualtakin. Mutta kyllä mä tykkään ihan lähialueistakin, ei ole aina pakko tosiaan mennä sinne Saaristomerelle. Vaikkakin se on ainutlaatuinen maailmassa, totta kai sinne pitää päästä sitten tämän myöhemmin. No Katja, mitkä sun vinkit? No mulla on kätevää, koska mulla on se Saaristomeri tuossa sitten ihan lähellä, mutta riippumatta siitä, että onko Saimaalla tai Päijänteellä tai näin, niin ne lähikohteet. Mutta semmoinen ehkä, mikä liittyy myös seuraan liittymiseen, niin monet seurathan järjestää eskadereita, mikä on tämmöinen niin kuin yhteispurjehdus tai yhteinen tämmöinen niin kuin retki, ja ne on mun mielestä tosi hyviä. Et jos esimerkiksi ensin veneilee niillä lähialueilla, niin sitten kun lähtee tämmöiseen mukaan, niin pystyy myöskin lähtemään kenties vähän rohkeammin pidemmälle, koska siinä ollaan yhdessä mukana, ja siellä se yhteinen purjehdus ja ne muut veneet luo sitä turvaa, että pystyy myöskin sitten hiukan niitä niin kuin maileja kasvattamaan. Mutta meillä on Suomessa, olemme missä vaan, niin meillä on niin upea luonto ja niin upeita veneilypaikkoja, että kyllä niitä löytyy siitä tosiaan ensin läheltä ja sitten kenties vähän kauempaa. No näin on. Ja itse asiassa juuri tässä teemasta pääsette kuulemaan kohta lisää, eli kello 21 alkaa tämän perjantain viimeinen osio, Tuomas Finnen juontama Kesän kutsuvat satamat, eli siellä nimenomaan fiilistellään sekä palvelu- että luonnonsatamia. Kiitos hei, että pääsitte mukaan, Katja ja Jarkko.
Tosi hyvää infoa tuli teiltä ja lisätietoa aiheesta löytyy myös spv.fi kautta aloita veneily. Eli siellä on hyödyllisiä linkkejä niin veneen ostoon kuin seuraan liittymiseen ja kaikkeen muuhun. Eli kannattaa mennä sieltä katsomaan se sivu. Mutta hei, kiitos teille, että tulitte mukaan. Ja katsojat, tässä on tulossa pieni laiturijumppa. Ohjeistus vielä ennen kesän kutsuvia satamia, eli nyt voi pistää vähän kroppaa liikkeelle ja vetreytellä ja muistaa sitten kesällä myöskin jumpata, jos on pitkään istunut siellä siitä luodessa. Hyvä, kiitos teille. Kiitoksia. Kiitos. Moi moi. Moi. Tänään meillä olisi vuorossa laiturijumppaa, eli tehdään semmoinen viiden liikkeen liikesarja, joka soveltuu erittäin hyvin esimerkiksi purjehduspäivän päätteeksi. Et tarvii välineitä mukaan. Tän voi tehdä esimerkiksi siinä laiturilla, kun on rantauduttu. Tervetuloa mukaan. Ensimmäisenä lähdetään tekemään rintarangan kiertoja. Eli ota hyvä, vähän leveämpi haara-asento. Koukista pikkasen polvia. Aattele taas sieltä keskivartalosta se kannatus ylöspäin, eli pää alkaa työnnä ylöspäin. Ensimmäinen versio voisi olla semmoinen, että laita kädet olkapäälle. Ja nyt käsien pitäisi pysyä aika lailla paikoillaan, eli olkapäitä ei liikuteta, vaan liikutetaan vaan yläselkää. Lantio pitäisi pysyä myöskin paikoillaan, eli sitten lähdetään vaan kiertämään yläselästä. Eli lantio paikoillaan, yläselkä liikkuu. Hyvä. Voit ajatella, että kyynärpää menee kohti suoraan eteenpäin ja vastaavasti taaksepäin. Toinen vaihtoehto on, että on jännät kädet ihan suoraksi. Ja sitten sama juttu. Mutta tarkkaile sitä, että lantio ei lähtisi liikkeeseen mukaan tällä tavoin, vaan lantio pysyy paikoillaan, polvet ihan kohti suoraan eteenpäin. Hyvä. Noin. Joudut keskivartalosta myöskin käyttää lihaksia aika paljon jarruttamaan ja tekemään sen kierron tuolta selästä. Hyvä. Tämä oli hyvä lämmittely. Hyvä. Sitten lähdetään availemaan lantion soutua lonkan koukista. Ja tämmöinen ei tarvitse olla hirveän niin kuin syvä haara-asento. Tämmöinen riittää oikein hyvin, mutta katso, että selkä pysyy suorana. Tiivistä napaa sisään ylös. Taas kannattelet hyvin keskivartaloa ja päälakea sinne ylöspäin. Vie kädet etukautta ylös. Voit ihan kevyesti lähteä ojentaa tuonne taaksepäin, että tunnet täällä toisella puolella, käännetään näin päin, toisella puolella, tai täällä venytettävällä puolella venytyksen täällä kohdassa. Hyvä. Tuo takaisin alas ja vaihda toinen puoli. Noin. Hyvä. Ei kauhean kauan tarvii viipyä venytyksessä. Käyt siellä. Kuvittele, että se lonkan koukisto, eli tässä ihan nivusessa olevat lihakset, on kireitä kumminauhoja, joita sä vedät ja palautat takaisin. Viidestä kymmenen kertaa molemmille puolille. Sitten jatketaan rintarangan kierroilla ja myös vähän sen jatketaan sitä lantion seudun avausta. Otetaan nyt sitten vuorosta vähän syvempi haara-asento tai tämmöinen askelkyykkyasento. Tuodaan toinen käsi täältä sisäpuolelta tueksi alustaan ja avataan toinen auki. Ja toinen alas. Noin. Eli lähdetään työntämään kädellä lattiaa tai maata vasten ja kierretään yläselkää rintarankaa auki. Hyvä. Jos tuntuu vaikealta pitää tasapaino, niin sä voit ihan hyvin jättää katseen alustaan, joka helpottaa huomattavasti. Näin. Ja tässä 5-10 kertaa molemmille puolille. Sitten tehdään takareisille liikkuvuutta. Mä näytän tämän kylki sinne päin. Otetaan syvä kannatus keskivartalosta. Ja nyt pidetään selän asento ihan muuttumattomana. Eli selkä pysyy suorassa.
Ja nyt jos mä lähden taivuttaa täältä eteenpäin, niin se selkä pysyy edelleen suorassa. Ja ainakin mulla tässä kohtaa takareidet venyy jo aika hyvin. Pysytään tässä hetken aikaa, ojennetaan kädet suoraksi ja tullaan takaisin ylös. Mennään taas, lähdetään. Tässä on sarana, eli lonkkanivelistä sarana. Alaspäin. Pysytään tässä hetken aikaa, kokeillaan, jos päästään vähän pidemmälle. Ja sitten takareisiä käyttöön tullaan takaisin ylös. Ja vielä. Ja takaisin ylös. Venytys tuntuu takareisissa, mutta voi mennä ihan hyvin pohkeisiinkin asti. Toinen versio tästä on, joka haastaa sit vähän enemmän tasapainoa, on tehdä sama liike yhdellä jalalla. Eli toinen jalka ilmaan. Ojennetaan kädet ylös. Ja lähdetään täältä taipumaan taas sen yhden saranan kautta. Ja takaisin. Ja uudelleen. Ja takaisin. Hyvä lantion seudun hallinnan liike siinä samalla. 10 kertaa molemmat jalat. Sitten viimeiseksi availlaan vähän kylkiä. Otetaan leveämpi haara-asento. Ennetään kädet tänne sivulle. Taas kannatellaan keskivartalosta. Ja lähdetään taipumaan sivulle päin. Koitetaan niin pitkä kaari saada kuin mahdollista. Kuitenkin kannatellaan ylöspäin. Nyt tämä kylki venyy. Ja nyt sitä venytystä hyödyntäen ja venytyksestä aktiivisesti palautuen noustaan ylös. Ja toinen puoli. Nyt tämä kylki venyy. Ja nyt sieltä noustaan ylös. Eli ajatellaan, että taivutaan mahdollisimman sitkeästi. Eli ei jäädä rentoon asentoon missään vaiheessa. Ja tässä ei ole oleellista se, että kuinka pitkälle mennään, vaan se, että saadaan semmoinen aktiivinen venytys tehtyä. Ja tuolta. Ja 5 kertaa molemmille puolille tässä liikkeessä myöskin. Hyvä. Eiköhän näiden liikkeiden jälkeen ole vähän kropparennompi ja aktiivisempi taas sitten seuraavaa purjehduspäivää varten.